Meillä täällä Riihikalliossa erityisesti äidinkielen opetuksessa toimitaan omasta mielestämme hyvinkin joustavasti. Oppilaat aamulla, kun ne tulee kouluun, puolet oppilaista, kun saapuu tänne, niin he nappaa omasta pulpetistaan kirjat mukaan ja lähtee kukin omaan oppimisvaiheryhmäänsä. Ja nämä oppimisvaiheryhmät on jaoteltu sen mukaan, että millaisessa oppimisen vaiheessa heidän luku- tai kirjoitustaitonsa on. Ensin oikeaan järjestykseen niin, että tulee joku järkevä sana ja sen jälkeen kirjoitat ne lempivihkoon. Ja tämän järjestelyn tarkoituksena on se, että oppilaat sais mahdollisimman paljon onnistumisen kokemuksia siinä omassa ryhmässä, jossa kaikki on suunnilleen samassa oppimisen vaiheessa. Ja toisaalta sitten taas meidän aikuisten resurssi olisi niin kuin maksimaalisessa käytössä siinä mielessä, että eriyttämisen tarve on huomattavasti pienempi sitten taas tällaisen täsmäryhmän kanssa. Tyhjäkäyntiä on paljon vähemmän. Se on yksi syy, miksi oppilaat välillä sanoo, että he ei niin paljon tykkää näistä. Mutta sitten taas toisaalta niin osa sanoo, että tykkää kovastikin, kun siellä on mielekästä puuhaa. Mutta sitä sellaista perinteistä, että taitavat lukea ja heikompia aikuinen neuvoo kovastikin, niin semmoista perinteistä, mitä saattaa isossa ryhmässä olla, niin sitä meillä ei juurikaan ole, koska kaikille löytyy sitä semmoista itselleen sopivaa puuhaa. Vai 5. Nyt alkaa mennä vuodet sekaisin, mutta useampia vuosia ollaan jo tehty. Ketkä saivat kehuja? Keitä kehuttiin? Vanhemmat kehuivat, että onpa meillä 5. Paljon ollaan opittu matkan varrella, että jos ajatellaan niitä suunnitelmia, mistä me silloin lähdettiin tätä koko systeemiä niin kuin muokkaamaan, miettimään sitä, että mikä olisi oppilaan etu tässä systeemissä, kun on kuitenkin aikuisia monia, niin me luokanopettajat kuin erityisluokan opettaja ja lisäksi vielä avustajia. Niin lähdettiin siitä alun perin niin kuin liikkeelle, että miten tämä homma palvelisi oppilaita kaikista parhaiten ja sitä oppilaiden oppimista. Ja pitkä matka ollaan kuljettu siitä, monenlaisia uusia oivalluksia ollaan saatu matkan varrella ja kehitetty tätä oppimisvaihejärjestelyä tässä matkan varrella hyvinkin paljon. Mutta perusajatus siitä, että kaikille löytyisi sellaista omaa oppimista parhaiten tukevaa harjoittelua, niin se perusajatus tässä on edelleen mukana. Eero kertoo matkustaa Lappiin junalla. Eero kertoo matkustaa junalla. No ei. Eero matkustaa Lappiin junalla. Hei, se kuulostaa hyvältä. Ihan parhaiten, jolloin on pieni ryhmä ja runsaasti aikuisresurssia ja siinä 2 aikuista opettajaa ja 1 avustaja paikalla ja pieni ryhmä oppilaita, niin siinä pystyy oppimista tukemaan niin kuin todella hienosti ja monipuolisesti. Välillä sitten taas voi olla, että on iso ryhmä, 40 oppilasta ja sitten 2 opettajaa ja mahdollisesti 1 avustaja. Ja siinä sitten taas on mahdollisuus tehdä erilaisia asioita. Jos vaikka toinen opettaja ottaa vetovastuun tunnista, niin toisella on mahdollisuus sitten tukea, jos huomaa, että joku tarvitsee joko oppimisessa tai keskittymisessä tukea, niin siinä taas on ihan erilainen tilanne, kun vetää yksin ryhmää. Nytpäs meillä on täällä tämmöisiä tabulappuja. Täällä on erikokoisia. Katsoppa Lennikin tänne. Onko tämä sinun tehtäväkirja? No hyvin suunniteltu, on puoliksi tehty, niin kuin pätee yleensäkin. Ja niin kuin kaikki, ketkä opettajana on jonkun aikaa toiminut, niin tietää myöskin, että se suunnitelma pitää olla valmis heittämään ola yli hyvinkin lennosta, jos tilanne niin vaatii. Hyvä suunnittelu ja erityisesti itse huomaan sen, että kaikki välineet kun on valmiina ja toisaalta itse miettinyt sen ohjeistamisen, että
miten ne hommat etenee siinä tunnin aikana, niin sillä pääsee jo pitkälle. Ja sitten semmoinen joustava, riittävän lunki mieli niin kuin siihen, että sitten kun tulee joku muutos pienten kanssa, esimerkiksi se, että välitunnilla tapahtuukin jotain mieltä kuohuttavaa, niin se saattaa sitoa muutaman oppilaan ja opettajan selvittämään välillä pitkäksi aikaa sitä jotain juttua. Ja sitten pitääkin lennosta muuttaa sitä, mitä maailman hienointa tuntisuunnitelmaa, mikä on tehty, niin sitten taas johonkin toiseen suuntaan. Mutta yleisesti ottaen niin ajattelisin, että mitään tämmöistä uudenlaista työtapaa ei kannata niin kuin liikaa lähteä pelkäämään tai jännittämään, että tekemällä oppii. Siinä sitä huomaa sitten, että mikä siinä onnistuu helposti, mikä onnistuu vähän suuremman työn kautta, mikä siinä on semmoista haastetta, mihin voi olla, että tarvii esimerkiksi käydä konsultoimassa vähän erityisopettajaa, että miten me tästä pulmasta niin kuin selvittäisikin seuraavalla kerralla tämän mölkään. Telma, sinun vuorosi. Purkissa on siemeniä. Ne keitetään kattilassa. Niistä tulee popcornia. Lopuksi se on iso auringonlukko. No äidinkielen tunnit yleisesti ottaen rakentuu ryhmillä varmaan siinä mielessä samansorttisesti, että vanhan lukuläksyn lukeminen tavalla tai toisella, uuteen lukuläksyyn tutustuminen on semmoisia lukutaidon perusteita. Toki nyt kun ollaan tässä kevään puolella, niin lukutaito on kaikilla jo olemassa. Osalla on jo tosi vankka ja osalla taas vielä vaatii enemmän harjoittelua, mutta nyt ollaan ehkä enemmän siirrytty painotuksessa kirjoittamisen puolelle. Samalla tavalla kuin Leo kävi äsken hakemassa munia pois. Sanotko Linnea Olivia, paljonko sinne jäi? Kirjoittamisessa, niin kuin ehkä tänään näissä ryhmissä näkyykin se, että oppilaat on hyvin eri vaiheessa. Myyräryhmässä harjoiteltiin oikeastaan tavutasolla, tavutason ja sanatason kirjoitusharjoituksia. Täällä sammakkoryhmässä pohdittiin sanatason asioita ja oli aika haastavaa, kun meillä oli tavuja, joista ei saanutkaan keksiä ihan mitä vaan sanaa. Että jos ottaa tavun au, niin ei saanutkaan valita, että auto, vaan pitikin pohtia, että millainen. Siinä on aikajärjestys. Kuka kertoisi minulle yhden virkkeen yhdestä kuvasta? Leena. Ja kuka kertoo viimeisen virkkeen? Eerika. Sitten siitä kasvaa iso kana. Mihin päätät, Eerika, virkkeen? Pisteen. Niin. Kirjoitat jokaisesta vähintään yhden virkkeen ja sitten käyt vaihtamassa. Ole hyvä. Useamman kerran lukukaudessa me opettajat kokoonnutaan pohtimaan oppilaiden edistymistä ja tuen tarvetta ja tehdään näitä muutoksia ryhmiin sen mukaan, että oppilas olisi oikeassa ryhmässä, että hän saisi semmoista parasta mahdollista opetusta, että se on aina meillä siinä se kultainen ajatus siinä ryhmän vaihtamisessa. Mutta sitten välillä huomataan, että joku on vaikka ollut enemmän poissa ja sitä kautta tulee ehkä semmoinen äkillinenkin tuen tarve. Niin sitten voidaan tehdä nopeitakin muutoksia, että hei, että tehdään tämmöinen vaihto, että tämä lapsi tuleekin sun ryhmään, missä treenataan just sen tyyppistä, missä nyt näkee, että tavallaan niin tarvitsisi enemmän tukea. Mutta meilläkin isoja muutoksia tapahtui siinä vaiheessa, kun pääpaino muuttui lukemisesta kirjoittamiseksi, niin silloin tapahtui iso mullistus, että ryhmät vaihtui. Tämmöistä niin kuin perinteistä, jos nyt voidaan puhua perinteisestä tämmöisestä aukeamapedagogiikasta, mitä
joskus aikanaan itsekin, kun en paremmasta vielä tiennyt, niin pidin. Eli tavallaan se sellainen, että se oppikirja niin kuin ohjaa sitä tekemistä. Toki opetussuunnitelma on siellä taustalla, mutta oppikirja kertoo, että tämän tunnin aihe on tämä ja sitten opettaa ja sitten kirjat esiin ja tehdään tehtäviä. Niin sen tyyppistä meillä ei juurikaan ole. Me ajatellaan sitä, että itse tekemällä ja erityisesti siinä tekemisen ohella matikkaa puhumalla oppii kaikista eniten. Että kertoo sitten vieruskaverille tai työskennellään yhdessä pulpettiryhmässä tai aikuinen tulee kysymään viereen, että kerros mulle, miten sä laskit tämän. Mutta toiminnallisuus ja itse tekeminen vaihtelevilla välineillä, koska yksi on taitava yhdessä ja toinen on taas taitava toisessa, niin vaihtelevat välineet ja vaihtelevat työtavat, niin kuin tänään tässä tunnilla tehtiin monenlaista, just sen takia, että ne taidot vahvistuu monipuolisesti ja menee eteenpäin. Tätä harjoittelette ja yhdessä katselette toinen toistenne juttuja, että tuleeko niistä. Neljä ja 3, joo tossa. 4 ja 3. Mullakin tuli 8. No jotenkin mä näkisin, että se tuki tulee just siitä joustavuudesta. Että se koko homman ydin ei lähde siitä, että mulla on kivaa täällä opettajana ja että päivärytmi rakentuu sen mukaan, että toivottavasti pääsen riittävän ajoissa kotiin, että päivä loppuu siihen. Että se ei niin kuin lähde mun näkökulmasta. Joo, voi että miten hienoa. Mä tein äsken tällaisen samanlaisen se on Vaude, mitäs tohon on tulossa, että siitä tulee samanlainen kuin muissa? Se on pienempi. Kato toisesta laarista, jos löytyy. Vaan se lähtee siitä näkökulmasta, että millä tavalla ne oppilaat oppii. Ja kun oppilaat on yksilöitä ja he oppii hyvin eri tavoilla, niin sen takia mun mielestä on tärkeää opettaa myös hyvin eri tavoilla. Ei voi vaan puuskuttaa niin kuin jollain samalla systeemillä päivästä toiseen eteenpäin. On se sitten äidinkieltä tai matikkaa tai ylliä. Ei käsitöissäkään tehdä koko ajan sitä samaa, että taas neulotaan se lapanen. Otetaan se taas uudestaan, vaan että monipuolisia juttuja. Ja siinä taas, että työskennellään niin kuin erilaisissa kokoonpanoissa, eri ihmisten kanssa, eri aikuisten kanssa, niin siinä opetellaan näitä elämisen taitoja, että osaa toimia erilaisissa tilanteissa ja erilaisten ihmisten kanssa. Ja toisaalta sitten taas me aikuisetkin nähdään lapsissa vähän erilaisia piirteitä, että sitten kun onkin eri ope jotain juttua kysymässä, niin hän saattaa saada ihan erilaisia asioita sieltä ilmi. Tai huomata jonkun erilaisen tuen tarpeen, jota vaikka se oma opettaja ei olekaan huomannut. On vai ei, ja jos on totta, niin tänne, jos ei, niin siihen. Ota joku kyllä. Mitä mä kirjoitan? No, tämän lapsen nimi. Tuliko sulla se, mitä sä leikkaat? Se oli epätotta toi eka. Katsotaan seuraava. Et kyllä mä näen, että tämä kaikki palvelee just sitä, miksi me täällä ollaan. Eli sitä oppilaan oppimista ja myöskin sitten ihan kasvamista ihmisenä.